Joo, se kävi Glove kävi kurkkaamassa. One enemy remaining. Oi, fuck. Tärähty. You did your best. Reloading. No charges. Tai siis, olin tulossa. Don't ask me, I wasn't there. Mä olin tuolla ikkunalla. Ikkuna. Ei ollut info. Niin, mä olin menossa saitille. No sitä ennen mä katoin taakse. Jos joku ei tiennyt flänkkiäkö joku, kun ei kukaan sanonut mitään. Jep. Tää oli joku. Ei. No, aha, no tää on... Nope, en oo menossa. Sorry, healing you. Got him. All close, right close. Oh, yeah. That's three. Hawk out. Blinded. One enemy remaining. Nice to shoot. No, sorry.